Joo, voi Kemi saapuu, niin tervetuloa lautapelilauantaihin. Me pelataan muuttuvaa labyrinttiä ja sen jälkeen Munchkini. Wow, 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 wow! Wow, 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 yeah. Wow! Double so feature. Cool, boys! Jaha. Mikäs? Onks tää se etuppinut sillä, kun tuolla painaa startin? Onks toi salasana jossakin tuolla? Se on sellainen, mä voin kirjoittaa se, jos sä et muista. So, joo. Exactly. Exactly, just toi. Joo. Sinne tulee neljäs. Sä kirjoitit sen itekin. Joo, mä kannattaa varmaan klikata toinen peli-ikkuna ensin. Sä oot tehnyt antaa itelläs vähän neuvoja, että mikä se salasana on. Katsotaas. Difficulty normaali. Aivot kaudu sillä jo, et eikö sä vittu idiootti tajua? Automaattinen layout standardi. Difficulty normaali. Muistankohan mä edes miten tää toimii, mutta... Ei tää kauhean vaikuttaa idea. Se, miten nää toimii sitten, että periaatteessa jos katsoo, kuka ajattaa eka aloittaa, mutta nää työntää niinku tällain. Okei, joo, joo. Miksi nämä pelaajaspotit voinut olla niinku, tiedätkö, nois reunois, tai siis sivuis, eikä reunois? Niin. Taaksepäin. Ja mitäs, meidän piti hakea niitä jotain itemejä? Joo, joo, pieni hetki. Joo. Eikö siinä tuu kortti, joka näyttää sulle, mikä itemi sun pitää hakea ensimmäisenä? Okei. Okay. Ja mikä se oli se, mitä voittaa, mikä oli niin kuin end goal? Et sä saat kaikki, tossa sulla on kaikki niinku tää 6 korttia. Okei, mun pitää saada ne kaikki 6. Joo, ja sä saat katsoa ainoastaan ensimmäisen siitä. Okei. Ja... Onko se tarkoitus pysyä piilossa, se on sekaan? Joo. Tai no voitais okay, meille näyttää sen, mutta... Saanko mä katsoa sen nytte? Joo, se yhä saa. Joo. Mä heitän D4-sella, et kuka aloittaa. Mä oon ykkönen ja sitten myötäpäivä. Mhm. Okei, minä. Se oli hyvä heitto. Se oli hyvä heitto. Katsotaas, mitä mä lähden metsästää. Selvä pyy. Missä okay, selvetissä se on? Mistä mä löydän mun kaverin? Eli meikäläinen aloittaa. Mä... Okei. Okay. Mä lyön heti alkuun tohon ja... Niin oliks se silleen, että nyt te ottaa... No hei, vittu, paska. Mikä äijä. Ja oliko silleen, että nyt tapalainen on se, mitä mä käytän niin joo, ja sä et saa työntää... No tossa se oikeastaan X-llä merkattu, että sä et saa työntää samaan suuntaan, eli sä et voi undoa okay, sitä, jo. Mitä me just tein. Joo. Alright. Oh, tää loppujen lopuksi aika simppeli kyllä. Tää on simppeli. Joo. Joo. Onhan tää... Tosi helppo. Tosta. Ja vuoro menee sellainen, että eka pitää siirtää... palikkoa tai eka pitää muuttaa labyrinttiä ja sen jälkeen voi siirtyä. Joo. Okei. Pip! Saanko mä saan vissiin päättää, mitä mä pistän tuohon? Joo. Okei. Okay. Ja sit siinä on muuten se, että jos sä meet tästä niinku kentän ulkopuolelle, niin sehän tuu täältä. Toisaalta päästä tulee käytännössä. Joo, kyllä. Okay. Niin meillä okay, aina pelattiin. Joo, niin se menee. Jees, se oli meikäläisen muuvi. Onko se mun vuoro? Kyllä. Joo. Ja sit kun sä oot saanut kaikki sun 4 korttia, sun pitää palata... Tai kaikki kortit sä oot löytänyt, niin sun pitää palata alkuun. Okei. Joo. Ja sit voittaa, kun on saanut kaikkia palaa. Mm-hmm. Mites näin nyt taas toimii tää siis, niinku työntäminen tässä? Painat pistää vaan tuon nuolen kohdan. Sä vaan klikkaat sitä nuolta. Siis kun sä vaan klikkaat sun okay, hiirellä sitä nuolta, niin se työntää se. Okei, okay, no niin, no joo, joo. Fairly simple. Joo. Joo. Noin. Joo. Hetkonen, paljon sä voit liikkua niinku tässä? Niin paljon kuin sä haluut. Joo, tai niin pitkälle kuin pääset periaatteessa. Niin. Okei, okay, mä en muistan tota. Joo. Alright. Selvä homma. Mitäköhän mä tän nyt sitten teen? En tiedä. Se on ihan sun itses päätettävissä. Tässä ei ollut paljon järkeä, mutta mulla on setuppi menellä. Ehkä, jos saako. Joo, ei ollut kovin, ja mä en pysty. Paljon järkeä. No okei. Okay. Eikö mä katsoin väärää? Aaaa, mä olisin voinut kyllä liikuttaa. Aivan sama. Cool. First fuck up of the day. First of many. First of many, yes. Mitäs mä keksisin?
Sitä mun aare näytti ihan liikaa vielä toiselta aarteen. Ne on melkein identtisiä, jos nyt katsoo tosi nopea. Aa, eli sulla on jompikumpi näistä. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Ei missään nimet. Tästä tuleekin hankalaa. Laitetaan... Tuo on vähän omituista, kun mä en ole pelannut tätä oikeesti varmaan 10 vuoteen tätä peliä. Pienet nostalgiapärinät tulee tästä. Jep, joo, mäkään en oo ihan skidinä viimeks. Jep. Sama juttu. Mun vuoro oli siinä. Joo, yritetään taas kattoo, et... Onnistuisko jotenkin päästä mistään? Fuck me, fuck oliks me. Oliks tuolla lohikärmillä tää erikoisfunktio vai oliks se aare kans? Se on aare. Kaikki nää on aarteita täällä. Okei, okay, elikkä ei oo mitään semmoista Uberia. Ei oo. Tää on niinku... Tosi vanilla, mitä tulee niinku nykyajan lautapeleihin. Eihän kyllä. Tää on tämmönen selkeä puukotus. Okei, tosta ja sen voit mennä vaikka noin. Ei vittu, mä oon tyhmä. No se, no en ole yksi. Ei mua kiinnosta. Oikea seuraava. Hyvää luoja. Ei huo. Mun vuoro vai? Joo. Mä itse asiassa taisin tehdä just ihan vitun tyhmästi, mä liikuin tänne asti, mut... Voiko täällä muuten, voiko kahdella ihmisellä olla sama aare? Ei. Ei voi, okei. Okay. Ei voi. Niin, ei niin. Voi, kun niitä kortteja on vaan niinku yksi. Juu. Ah niin, aavikko ketulle Jampelle ja Teemulle erittäin hyvää päivää. Mä en oikein tiedä, mihin tää nyt menis tyrkkäämään. Oliko se sillain, että pystyks mä liikkumaan sen jälkeen liikkumaan tuolla, vai oliko se aina se... Pro-tippi. Älkää laittako tän päälle yhtään mitään. Joo. Se alkaa sekoilla. Niin tota, et pysty, sun pitää aina eka liikuttaa labyrinttiä ja sen jälkeen liikkuu. Joo, mä ajattelin kans. Ei niinkään, että se alkaa sekoilla, vaan että kukaan ei paina vahingossa restarttia, kun se yrittää ottaa sitä palkkia siitä pois. Aa, niin joo. Okei. Mitä? Siikomprende. 90 astetta, please. Kuujaa ei. Joo, mutta siis tää ei niinku suostunut. Tää niinku oli mulla 90 asteessa, mut silti se veti niinku 180. Aa niin, mut se on itse asiassa sen takia, kun me ollaan tälleen vammaisesti kulmittain. Tälleen vitun tyhmästi. Joo. Aivan, nyt mäkin hiffasin. Joo, se on vähän hölmä. Perkele, no nyt liikutaan. No kaveri jopa menee sen. Nyt. Se on mun vuoro vai? Jeepa. Anteeks? Mikä se oli? Vittu se oli. Mitä? Mä ajattelin, että sulla on joku koira ja sillä on joku vinkulelu siellä. Okei. Ja mä en pysty katsoa seuraavaa aaretta ennakko. Ennen kuin sä oot... Ei. Sä saat nähdä se seuraavaa aarteen vasta siinä vaiheessa, kun sä oot yhden löytänyt. Mikä vittu se oli? Mua pelottaa. No joo, mitä, tuliko se sun luota vai? Juu, siis se tuli vissiin tuon kait ulkoa. Aluksi mä ajattelin ehkä koneen sisältä, mutta varmaankin tietokoneessa pitää tollaista häntä tuu. Kyllä mä sain. Mihin mä pistän ne valmiit? Laita vaikka... tohon, johonkin siihen vaan. Jees, se on seuraava vuoro. Ja Artemis voi laittaa sitä tänne ja Kimi laittaa tänne. Joo. Oliko herra mun vuoro nyt? Joo. Juu. Jees. Tässä kävit hakee. Chest. Jep. No oli se siin. Kyllä. Mitä sä teet? Mä säädän tota vitu kulmaa koko ajan tuota 9 asteita. Se on hyvin hankala. Kun tää on tämmönen pyöreä pöytä, niin... Siinä ei oikein oo semmosia kulma-asteita. Joo. Artemis. Mä vaihoin. Mä ihan käänsin sen vaan 90 asteen kulmaa itselleni. Niin... Eiku hetkinen. Nyt mä ei, en mä tota siinä. Katoi tohon. Orat. Tiri! Se oli mun aare. Varsinainen aare, sä löysit lepakon.
Ei, kun se on koira. Koira. Okei. Okay. Meta. Oliko sun vuoro siinä vai? Juu. Mitäs mä keksisin? Twitch Marketing seurasi mua Twitterissä. We follow the talent we see. Follow back and receive retweets from Twitch Marketing. Not affiliated with the official Twitch or their stuff. Totally not snake oil, please. Jep, ettei todellakaan ei oo niinku, tässä ei ole kyseessä niinku mikään huijaus homma. We are not cheating you. Rassu sun vuoro. Joo, katsotaas. Mulla on käynyt ihan uskomattoman hyvä tuuri tällä hetkellä. Joo, mä katoin kanssa, että sulla on niinku 3 siellä jo. 50%. Mä oon ohonen pelaa lautapelejä. Mikä vittu Mauno Ahonen? Kuulemma Mauno Ahosella oli semmonen mikki tuossa naama edes, missä oli semmonen karvatupsu ja kuulemma punainen. Ja nyt Mauno Ahonen raportoi joka kerta, kun me striimaan. Aa, niin joo. Nyt mä muistin, kuka on Mauno Ahonen. Mä muistin se presidentti, mutta varmaan tästä tarkoitetaan sitä kummelihahmoa. Kyllä. Seuraava vuoro mä sain mun aarteen. Presidentti? Onko Suomessa ollut Mauno Ahonen presidentti? Ja Mauno Koivisto. No, niin. Koivisto. Sitä mäkin mietin. Olis hyvä, kun se on seuraava presidentti, se on semmonen, että mä juosta tekee oikeesti mitään. Noin. Musta tuntuu, että tää peli olisi oikeesti ehkä parempi, jos tässä sais kattoo noi kaikki kortit. Se menis paljon taktisemmaks. Se olisi kyllä, se on muuten ihan totta. Koska sit sä pystyt niinku sitä, jos sun seuraava... Taktikoimaa. Niin, seuraava aarretta ja pystyt alkaa kattoo. Ja ehkä jopa voisi olla parempi, jos näkis kaikkien kortit koko aika. Niin, se pystyy sit kustaa samalla toisten peliin. Menis vaan joka vuorossa ihan saatana kauan aikaa. Mut pitää ottaa kuitenkin huomioon, että on pääasiallisesti tarjottu lapsille ja lapsetutunnetusti. Niin, ei oo mitään maailman parhaita häviä. Totta. Mä jään vaikka sitten tohon. Hieno. Ai niin, mitä muistaa, että tässä pääsee noista reunoista. Mä unohdin nyt jo toi. Täällä Tampereen biljardipyhätössä on sattunut hirveä rasistinen rikos. Täällä on lyöty mustaa kepillä. Mitä vittua täällä tapahtuu? Se on yksi niistä Mauno Ahonen sketseistä. Mä oon se muistin joskus, että kuvittu melkein kaikki ulkoa. Rassu sun vuoro. Ahaa. Okei, katotaas. Brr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 r
paikkoihin. Mm-hmm. Ei. Jos mä teen ton. Tyt. Nope. Ehkä silti. Kautta, että mä nyt en kuse tätä. You're gonna fuck it up. Blup. Ja mä kussu tätä kautta. Pääsen täältä tonne. Nice! Cool. Jumala, et jatka takii. Chill. Seuraava. Missä se menee se kortti? Tuolla. Siellä oikealla. Mun ruudussa oikein. Itseasiassa en tee oikein mitään, koska... Noin. Cool. Nice. No siihen jätit. Sä vois muuten mennä tosta tänne. Jos mitä sulla on tarve siihen. Ei pysty niin, menemään. Ei pysty, kun mun pitää ensin ottaa just niin toi... Eikä, ja siis sä et pysty tästä menee tänne, vaan sit kun sä työnnät täältä, niin jos sä menet ulos, niin sen jälkeen sut siirretään. Okei, meillä pelattiin semmosia säännöllä, että sä pystyt kulkemaan noista kuitenkin, mut joo. Toi on kyllä loogisempaa. Joo, make sense. Yleensä noin kodin sisäiset säännöt on vaan sitä varten, että äiti tekee ne, ja sitä varten, että lapset ei kiukuttele. Niin, ja totta kai. Toisille. Totta kai. Mä jätän mun vuoron tohon, se oli siinä. Okei. Mitäs mä keksin?
Kahto taas. Mä löysinkin ratkaisu ongelmiini. Täytyy vielä tsekkaa. Jepolis. Polis. Piru vielä, onks sun vika menossa? Oh. Viimeistä viedään. Damn. Musta tuntuu, että just autoitte mua niinku ihan pirusti. Tähän on kiva, pitää vaan katsoa. Itse leikkari auto mua kanssa. Mua ei haittaa yhtään. Mist mä pystyn... True koopipeli. Joo, tää on koopi. Pistän tästä, niin mä en saa... Mulla ei häiritse mitenkään toi reitti. Hetken, minkä takia täällä on yksi ylimääräinen pala täällä? Joku on vissiin laittanut oikeeta jossain kohtaa. What? Mistä? Täällä on nyt yksi skeleton spider. Juu. Niin siis oli se sun työntämä just. Eikö aina pikkumaan idiootti? Tosta on kyllä helppo mennä sekaisin. Aivot ei tule. Mitä se? Mikä sinne laittaa? Ja sitten... Pelle! Kiitos. Pelle! Okei, seuraava. Mä kyseenalaistan, miten nää jotkut on aarteet. Yksi on vaan kirjaimellisesti pääkallo ja luu. Totta kai. Oi vittu, miten arvokasti. Joku elävä pöllö. Joku kuoli tänne. Vittu. On toi on joku goblini. Täällä on hämähäkki. Garden spider. Ei ois mikään erikoinen, vaan se on garden niin, spider. Niin, sä voit joka mennä sun takapihalle tai tulla tämmöseen labyrinttiin, mikä muuttuu. Ihan mitä itse haluut. Se niin, se on justi se, että vaimo on sanonut, että sä voit joko mennä kastelemaan noin petunia, että pistämään ne sen mullat kunnolla, tai sitten voit mennä labyrinttiin, että me tarvitaan kuitenkin niitä pihahämähäkkejä täältä jostakin. Se on sillä lailla, joo, se on sitten niinku pihatöitä vai labyrinttiin. Labyrintti se on siis. Nähdään 10 vuoden päästä. Teet sä ihmisiä pysyvät jo tuolla. Joo, mä tein. Mä liikuin tästä tähän. Alright. Aavikkoke tulee kiitoksia kahdesta bitsistä. Böllö oli. Böllökappa. Oliks toi nyt siisti juttu, hä? Joink, miekka on minun. Oli. No miekka nyt sen tässä on ihan niinku legit. I want the sword is mine. Noni, anna mennä. Yks mitä mä en ymmärrä on kans toi niinku hiiri kautta rotta sillain, että sun pitää, pitää mennä lähinnä niinku läheisimpää Kelaa, niin siellä näkee ihan tarpeen. Hei, sä oot se sun vika. Okei, okay, nyt sun pitää päästä tonne takas perhana. Okei, okay. Onks se meikä? Joo. Okei, okay, kautta, toi on meikäläisen, okei, okay, tässä tonne, ja sitten tää... Se on 4 aaretta, ennen kuin aikaa pääsee takaisin. Ihan helppo. Seuraavaksi on meikäläisen viikko. Mulle just helppo. Mulle just helppo. Okei. Okay. Terveisiä, Nesrekku. Onks se tota... Onks se mun vuoro? Juu. What the fuck kyllä is that? Vaan. Mistä sä tommosen... Mikä vitun nappi toi oli? Mä painoin vahingossa stabiin, mä huomasin, että tässä voi tehdä nuolle. Eihä. Mulla oli molemmat haamut. Ah, niin pystyy. Mä olen minä. Ghost Hunter. Sitten Artemis sun vuoro. Joo. Alright. Mun kolmas aarre. Ehas. Perkele, se on maailman ärsyttävimmässä paikassa. Voi pojat. Oh boy! New! Mitä kautta toi? No mä menen alun kautta ja mä oon alkuun menossa tietenkään vielä, mutta... Sinne päin. Sleikkari voi. Sinne päin. Joo, okei. Okay. Kautas pystyyks, ei taida kyllä... Mä en varma pääseekö. Onko sattuko teistä muuten kukaan ikinä näkemään tämän muuttuvan labyrintin mainoksia silloin telkkarissa, silloin kun tää tuli? Kyllä mä muistan niitä. Vittu ne oli kun se oli jopa epitkejä. Joo, just niinku porukka juoksee just jossain labyrintissä siellä niinku aarteita kainalossa, pelkkään soihdun valossa. Vittu se on aarteita kainalossa. Ja sit siinä oli vissi, ainakin tää lepakko taisi olla ainakin siinä. Joo. Hei, miten mä saan tätä tabi-jutun pois? Mitä he apua? Se on toi hito viiva juttu tuolla, okei. Joo, se viivati. Miten helvetin, jos mä en nyt pääse täältä mihinkään? Mulla on tämmönen good shit käsi. Mennään tohon. Tämä tässä on oikea aarre.
Se on. Kyllä. Se on bug of coins. Tämä ei ole. Jonkun kukkaroa vaan pudonnut labyrintti hirveä hori. Kännissä hukannu. Tää ja tohon. Hetkone. Ai vittu, mä olin tää väri. Jep. Well. Shit. Well, fuck. Mä olisin voinut tehdä paljon parempiikin. No, mun vuoro oli siinä. No, okei. Okay. Katsotaan, mitä mä pystyisin kustamaan mahdollisimman hyvin sun elämä. Sun pitää muistaa, että sun pitää myös jotenkin saada omaa reittiinkin avattua. Kyllä. Tästä tiedät. Jos mä pistän. Ei se oikein toimi. Fuck it, mä vaatin näin. Mitä vittu mustikka on twiitannut 17 tuntia sitten, että paskaa hyvää? Joo, mä näin sen. Se on tuskaan Laura taas. Silloin on mennyt kovaa. Jep. Tosi kovaa mennyt joo oikeesti. Mun mielestä edelleen paras on varmaan edelleen se, kun mustikka taskut viittasi ensimmäistä kertaa ikinä, niin... Ja sit sillä oli liitteenä kuva sen tyynystä. Vitu herra hakkarainen tyyny. Joo, meikäläinen sai mun vikan aarteen. Silloin kun mä olin duunis, mä soitin mun pomolle 2 kertaa taskusta. Ja sen jälkeen mä olin lähettänyt vielä tekstiviesti, missä oli vaan surullinen hymiö. Ja sit oli tullut vaan kysymysmerkkejä takaisin, että onks kaikki kunnossa? Se oli koittanut soittaa mulle vaan muutaman kerran. Mä siirtelin just jotain hiton kamoi siellä ja kirjoilin siellä autossa. Mä mietin, että mitäköhän sieltä on kuulunut? Se auto Kimi, teissä äsken tavoin. Ah, sori, mä en. Joo, siis mä en tehnyt, se oli mun vuoro. Mä toivoin, että sun vuoro olisi mennyt äsken. Mä olisin tarvinnut tän palan. Mä olin just pakuussa tyhjentämässä, hakemassa noita penkkejä ja pöytiä, kun meillä oli safta. Okay. Ja se auto oli niin täynnä kamaa, ja mä vaan kiroilin siellä, kun kaikki on jumissa jossain. Ja joo, Artemis, anna mennä vaan. Puhelin taskusoittamassa, ja 2 kertaa oli jättänyt vastaajaan jotain viestejä. Okei. Mut sit kun siihen oli tullut se surullinen hymiö tekstiviestinä, niin se oli luullut, että jotain oli käynyt. Aivan. Kenen vuorossa? Mun, mut okei, okay, tässä on hirveästi mitään, mitä pystyy tehdä oikeestaan. Voi perseen sote. Tämä menee huonosti. Sleikkari. Aha. Että menee huonosti. Nyt kunhan te ette vaan siirrä tiettyyn kohtaan, niin mä oon nyt tyytyväinen. Aha, ja Kimi putos. Sillä varmaan meni se mutti. Kyllä se ehkä tulee tämmösi. Kuulosti ihan vitu kaunalta, saatana. Kuulutko mä nytten vai? Kuulut. Nyt sä enää kuulosta kauhuelokuvat. Kuulin koko ajan, mutta kiitos DNA, vittu. Vittu. Kankki laittoi titellä ja puhelin lähetti keskelle työpäivää pomolle hyvää yötä. Vittu, noin on kyllä. Siis mulla on ollut tää hito Androidin ikuisuuden, että ei ikinä tehnyt mitään. iPhone ei koskaan tehnyt mitään, mut sit toi Nokia Windows Phone. Ihan jäätävästä ongelmia. No joo. Se on Rassu sun vuoro muuten. Joo, mä tiedän, mä vaan yritän miettiä, että olisiko mun mitään mahdollista päästä yhdellä siirrolla, mutta mun vähän epäilä. Entäs jos mä pistän tonne, mä pääsisin. Eipä auto. Oh shit, RIP 2 vuoden subi. Mulla oli jos. Mitä? Mulla oli ainakin, mulla oli. Okei. Okay. Okay. Se nyt. Put down the bottle. Yes, seuraava. Onks Kimi tulos takas? Mä voin ottaa sen vuoron haltuun. Niin, onks Kimi join aamassa takas? Kuulostaa ääni vähän sellaiselta, että se varmaan vieläkin tappelee DNAn kanssa.
tappelee DNAn kanssa? Tai vai onko se joku robotti? Exterminate, exterminate. Sitä se DNA päästää ääntä. Pitääkö meidän tehdä Kimin vuorosen puolesta? Tehdään vaan. Joo. Okei, minäköhän Kimi haluaisi seuraavaksi? No, en mä kyllä näe sen treasury-kortteja. No, tässä laita se pöydälle se treasury-kortti, niin vedetään tämmönen... Okei, se on toi koira nähtävästi. Koira. Se on hetkonen. Missä helvetissä se missä koira oikein on? Mä vittu sun karolla. Tossahan se. Se on tuolla. Tossa. Mikä väri Kimi on? Keltainen. No mitä hemmettiä se tuolla tekee, jos se koiraa hakee? Eiköhän niin se sai tuon aaveen sieltä tuttu. Mä sanoisin, että työnnetään täältä. Jos tätä, ei, jos tätä ei, ei. Työnnä sitä mieluummin. Joo, se. Miksi? Minkä takia? Siis, koska se on... jos mä olisin Kimi, mä tekisin näin. Ei! Joo, mut pistää totta kai, koska sit me saadaan täältä se sillä. Niin. Oho, ei väärin. Noin. Mä en ikinä saata treasuryä, voi perkele. Okei, se sai se. Onko se tämä tässä? Joo. Joo, sinne joo. Noin. Nyt me pelattiin Kimille se vuoro. Mä kusin kuule oman nilkkaan kanssa aika vitusti tän kanssa, mut... Totta muuten. Mut, oi perse. Noin Kimi ois tehny. Dextalle erittäin hyvä päivä. Hei. Ai. Hei. Okei, okay, Artemis. Mä oon saanut mun Suomen lipukin tonne. Mutta tässä ei enää mitään järkeä. Siis joka kerta mä yritän päästä tuon treasurylle, niin joku vittu siirtää mua. Alkaa vituttaa. Yeah, yeah. Joo. En mä tiedä enää. Mennään tälleen. Mikä se oli se pala tämä? Se. Joo. Sitten mä olin täällä, mutta mä en voi tehdä mitään. Mitään. Se leikkari vuoro. Cool. Come on! Okay. Voi vittu! Noi. Nyt mä oon siellä. Oikeas paikassa. Siniristi lippumme. Kadodas! Sulle... Olisiko mulla mitään mahdollisuutta? Käsin... Mitä vitus se, että mä en muista yhtään miten se menee. Taas tää. Noi. Siniristi loppumme. Fakku toi väärinpäin hemputti. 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 Toi ei auta mitään. Toi ei auta mitään, kun mulla on väärinpäin tää hemmetin kulma täällä. Mut entäs jos mä yrittäisin... Tök. Ei. Kyllä tässä on nyt joku ratkaisu, mitä mä en näe. Tässä on nyt joku ratkaisu. Ei toi auta mitään, kun se menee vaan niin väärään suuntaan. Ootas, katsotaas nyt äkkiä. Ottaaks tää millään tavalla tonne? Ei, koska mikään noista ei oo menossa. Pistän ton, pääsen pöp. Siihen se vähän niinku jääki. Poverista PSVR. Vai niin? Onks kukaan? Onks mä jotenkin kuulin, sitä? Että meinasin tehdä paperista PSVR. Joo, paperista niinku... PSVR. Pitää säästää, te itse säästä. Miten no, tota... No, mä työntelen itteeni tonne päin, jos on. Mites tota toi... Onks joku testannut sitä PSVR:ää koskaan? Paljon semmonen mulla maksaa? Mä pääsin koulussa testaa, sit se on niinku sille ottaen huomioon, että se on PS4-rauta, niin se toimii hyvin. Se oli mun eka kerta, että mä yritin kunnon VR:ään kannalta. Ah, joo, mä oon testannut kans sitä. Oon testannut, mutta tota, on se joo ihan hyvä, mutta se on aika... Se resoluutio aika perseestä. No vähän se. Vedetään Skimille taas tota... se on siinä vieressä. Eiks Skimi oo keltainen? Joo, se on ihan vieressä. Okei, okay, no... Sen pitääkö siirtää jotain ensin? Jotain pitää siirtää eka, mutta... Kunhan nyt ei siirrä sitä riviä, niin pitäis olla ihan ok. Joku randomi rivi vaan. Paitsi niin, no. ei tota yhtä. Vaikka se. Tää. Siirrä vaikka sitä. Joo. Joo, kiitos. Älä ei kuista mun juttu enää. Okei, Kimi ottaa sen. Okei, ja sit sille menee vikakortti. Mutta Kimi voittaa silleen, että se... Niin, niin voittaa. Kimi voittaa, että se ei pelaa. I call bullshit. Ehkä mä voisin nyt vähän griefaa Kimi ja viedä sitä kauemmas sen omasta goalista. Sitä ihmeessä. Ihan huvikseen. Ei sitä. Väärä pala. Sun pitää pistää pää päältä. Aha, katoin. Oho, mä etin sen vaan kyllä leikkarin tuonne suun.
Cool. Joo. Siis mä otan tän. Chainmail vihdoinkin. Woo! Ei siinä kestänyt kauan. Jaas leikka. Aivan. Aivan. Mä teen... Mä tein itseasiassa näin. Ha! Boom voit. Shakalaka! Voittaja. Boom. Vaikka sä voitit, niin pelaaks muut silti tän loppuita? Voit, tätä pelaa. Mikä ette? Kadras. Olisiko mun nähdään mahdollista? Nyt se on tossa ihan vieressä, mutta... Mä tiedän, onko mun mahdollista saada itteeni sinne. Pääsin tosta, mä pääsisin tohon ja mä saisin tolleen, mutta se ei auta taas niinku yhtään. Mä voisin jatkaa sen puskemista. Jos mä vaan pistän tän tähän, niin mä voin yrittää löytää jossain. Ei. Eikö joo joo, just toi joo. Sitten Kimsiopin viimeinen aarre on folio. What folio? Folio. Hetkinen. Missä se on tuolla? Ah, kirja. Mä voisin pelaa vaikka Kimin puolesta sitten. Joo, pelassa Kimilla. Katsotaan vasemmalla alhaalla. Mun lähellä. Joo, kyllä mä tiedän, että se on tuolla. Ah, okay, mä vaan kattelen täältä. Tonne päin mä voin työntää. Mulla on tuonne paska. On kyllä hankala. Oh wait. Oh wait. Fuck, ei. Ei ku. Ei. Ech. No. Vähän nihkeä. Vähän on nihkeä kyllä joo. Katsotaas. Jos mä työnnän tuon, tykkään tuon tuohon. Pääsee vaikka tuohon. Ei, tuossa sinne pääsee. Ai katso perkele, mä olin tossa. Jep. Fuck dude. No, liike on nyt tehty. No, sä voit mennä vaikka chestillä tai sitten tähän alas, se alapuolella oleva. Toi on parempi. Jep. No okei. Okay. Our time is. Ei viota muutettiin jotain. Voi paska. Mä en toi kattonut taas yhtään. Aha. Selvä juttu. Selvä juttu. Mitä sä menit hakee? No, mä ajan tähän, mun pitää saada toi bones. Skull and bones. Joo. Teekö mä se liike tein? Joo. Joo, kyllä tein. No, mä jatkan tätä mun. Mä vaan toivon, että mä saan jossain vaiheessa kulmapalasen, että mä pääsen ton. Aivan. Eikö aa, nyt mä tiedän mitä mä voitan tohon. Liikuit sä jo? Joo. Okei. Okay. Toi. Pup. Se on otettu. Ah, se sai vikan kanssa. Joo. Moga. Joo, our chemish. Oh, saatana. Hetkonen, tekikö Kimi nyt äsken mitään? Joo, se kävi hakeessa vikaa. Te menitte nopea sen kyllä. Joo. Ei tos kauan me, kun tietää mitä tekee. Niin. Kun on vink Artemis. Kun on pro. Pro muuttuva labyrintipelaaja. Tässä ei kyllä paljon mitään. Te teitte tässä niin. Mulle niinku mahdollisimman vaikea. Vittu saatana. Tervetuloa takaisin. Joo, kiitos. Sä oot melkein siellä numero 2. Jep. Mutta ei kauaa, koska nyt kun on mun vuoro, niin badunk, badunk ja badunk. Ai sä olit saanut jo kaiken. Jep. Joo, tosiaan kun meillä kävi kyllä huolto kattomassa tota, mut sanoi, että joo se on taloyhtiössä ja taloyhtiössä ei vittu ikinä. Ja mitä vittu mä kutsun sut, mitä vittu? En täällä on just sun vuoro sopivasti. Voit joo. Tehdä, tulla tekee se. Joo. Sun pitää vaan päästä alkuun tällä hetkellä. No palveluntarjoajat kyllä aina sanoo, että se vika on jossain muualla. Joo, sitä justiin. Mä ajattelin kanssa sitä, että justiin se, että ne sanoo ihan varmasti, että joo, että se on vikaan taloyhtiössä, että niiden pitää tulla korjaamaan se. Ja sit se on just sillain, että
Et justi se, että niinku sit on just eri asia, milloin taloyhtiö tulee, rupeeko ne vaan siitä. Ei, vittu! Vittu, mitäkö mä teen? Mä en tiedä yhtään, mitä sä teet, mutta... No, olisin edes miettinyt sen verran, että... Tää ei ois ollut vaan tämmönen kunhan Artemis ei voita. Hyvä, se oli ihan oikeinkin. Ihan kun mä voisin enää olla millään tavalla muu kuin viimeinen, niin silti pitää vittu. Teikö sä jo ikkäs vaan? Joo, se liikutti vissiin. Kyllä! Ai hevon perse. Damn bones. Missä se palaa, mitä mun pitää käyttää tuolla? Siellä oikealla. Häh? Ai tuolla. Joo. Joo. Kimi. Ai mun vuoro, okei. Okay. Jep. Mhm. Mhm. Mä oikein tuot tehdä tässä nyt mitään. Kaudas. Sillä ei mikään edistäis mua itteeni. Niin no voisit vaikka, sit sä voisit käyttää tätä vuoron, sen se painaa tota nappia, joka taas kusee mun progressiin ihan täysin. Eiks se ois hyvä? Mun mielestä se kuulostaa tosi hyvältä idealta. Se kuulostaa ihan legit päänä. Tosi hyvä. Tosi hyvä idea. Itse asiassa, oota. Mä taisin löytää sulle, onks mä ihan väärässä? Mistä mä löysin se reiti venässä? Vittu, tota ei voi liikuttaa. Mhm. Nothing man. Mitä, teit sen vuorossa vai mitä tässä? En mä tehnyt, en tehnyt vielä. Ei, mietis kyllä mä. Joo. Tää on kyllä varsinainen titanian taiste tällä hetkellä. Vähän. Pistää nyt tohon, kun ei mihinkään muualle oikein voi tehdä. Tai pistää mitään. Liiku. Tuohon noin, joo. Siinä on hyvä. Onko siinä hyvä? Siinä on erittäin hyvä. Onks mun pakko liikkua muuten tässä, kun miettii? Et sä liikkunut jo? Mä en metsästi. Sä liikuit jo? Liiku vaan. Mä katsoin. Eikö sä olit väärässä järjestyksessä? Sä olit vittu. Ei kyllä sä työnsit sitten, sä menit siitä aaveesta sivuun ja sit sä pistit palasen. Eli ei sillä ole mitään väliä. Joo, okei. Okay, joo, itse asiassa nyt kun rupeaa miettimään. Tuli hirveä brain farten. Joo, se oli siis se vuoro. Joo. Nytkin me vittu olet tosi varovainen, mitä teet. Se riippuu ihan täysin siitä, että vedäks mä sun ensimmäisen asian vittu naamaa, kun nähdään assuina. Tulen sun naamulle. No hyi. Hittu, mun ois kannattanut pysyä tuossa niin. Ja tuossa ruudussa nyt, kun rupeaa miettimään vittu. Olisiko tossa... Olis oot saada tuolta... Shit. Nope. Et paina. Nope. Sä painat yhtäkin väärää nappia nyt, niin me ei ole näin ystäviä sen jälkeen. Ystävyyssuhteiden tuho ja kaksi... Mitä? 1980 jotakin. Onks tää niin vanha? Onhan täystä 80-luvulta tyyli. On tää varmaan just tosta. Koska mä muistin, että mä näin itekin ala-asteella tyyli mainoksia TV:stä tästä ja mä oon syntynyt 95, niin... Vittu. Se oli siinä vai? Joo, jos tulis vaikka kävis vaikka toinen mun... Suora, niin... No eipä vittu tietenkään. Vittu vihdoinkin luuta. Sain ne varmaan vaan säälistä. Mhm. Mene. Mitäs meiltä puuttuu? Onks no niin, kivivuoro. Onks keijukainen, mikä on? Se on muuten keiju, mikä puuttuu. Et se on sul vieressä vai? Eiku, no. Joo. Kivi liikkuu vai? En mä liiku. Sä et liiku ollenkaan. Ei liikuta. Mä en odottele. Kato, jos kävis munkki. Ei tarvitse käydä. Ei, mä uskon näin. Haista vittu. Ja mä otan feerin tosta.
Ai vittu, sulla on vielä viimeinenkin. On vielä yksi. Herranjumala. Sitä mä en taida tulla saamaan. Nyt menee kyllä helvetin radikaaliksi toi, missä toi on. Eikö vittu, mä pistin tuon... Eihän Kimi tohon suuntaan menossa. Dumbass. Se menossa tohon. Se oli huono grieffas. Oli joo. No, se oli ihan hyvä, koska sä annoit sille ton kulmapalasen. Kun jos sä sais suoran, niin se voit... Ei, se pääsee, niin. Pääsee nyt. Jos se nyt tajuu, mitä se tekee, niin se pääsee nyt suoraan himaan. Se pääsee. Se on aika helppo se ratkaisu oikeiseksi. Onks näin? Mä oon lähtöisesti vaan ihan vitun tyhmä sitten. Hmm? Ei tosta. 4 bitsiä Sleikun voitolle. Hell yep! Kiitoksia niitä. Mistä tosta muka pääsee? Mä just koitan niinku itekin miettiä sitä. Mäkin tässä mietin just ennen miten tässä niinku... Kuvittele silleen, että on vähän sama kuin joku toisi assyllä antaa sulle vaan 5 sentin kolikoa silleen. Sä tuntut hyvää äijä. Mut no hei, tai, no bitsei. Tai vaihtoehto se muumitikkari. Sitten tulee kiva ääni. Se on ne bling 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 bling. Teitsäkin miettä. En tehny. Jos joku tulee tuomaan mulle 5 senttiä assille ja soittaa tommoseen jingleen siinä, niin mä oon vittu, tää on siis net sitten ikinä. Se tulee nokkahoiluun kanssa. Lekkari, sä oot niin hyvää ja... mä en kyllä usko Artemista, että tosta pääsee tällä vuorolla. Ei. Kylläpäs pääsee ihan... Hei, ku hetkonen! Joo, mä katoin väärää sit palaa, minkä vois siirtää. Tuhlaa sen aikaa 2017. Okay. Plot twist, dumbass olinkin minä. Yllättäen. Joo, just tota, kun mä mietin, että sä oot siirtävä tän, mutta et kun sä et voi, kun sun pitää... Aa, niin joo, okei. Joo. Nope. No, okay. No nyt se voitti. No, se varmaan voittikin. Mä oon vaan sille, hei, mä ois liikkunut! Eikö liikkunut? Sori. Mä katsoin, että sä liikuit. Perkele, äijä alkaa heittelee mun vuorolla. Pitäis siirtää takaisin. En mä tänkään voi diilaa. No. Pup. Sori, tosiaan. Mä katsoin, että sä liikuit jo. Remonttimies Vassu. Jos joku tulee ja soittaa tänne. Tää on ainakin joku kusee labyrintin, niin ne soittaa meikäläisellä. Holy fuck. Nyt mä oon. Joku tulee ja vittu soittaa mulle melodikalla ton sinne niin kuin, maan, niin kuin, ja antaa 5 senttiä maan, niin kuin, tää on vittu parempi kuin bitsit. Onkohan mä nyt tässä on vähän turhaa, että mä vaan itsekseen tällä riemun, niin mä oon nyt se häviää. Tässä ei oo voittaja, jos mä häviää. Se on tai olisiko se Supra Mairo Teme? Olisiko se parempi? Artemis, mikä sun vika oli? Sekin voisi olla. Hiiri. Hiiri? Mikä? Joo, hiiri oli vika. Tossahan se on. Tossa, okei. Se oli kyllä aika paskas paikassa. Vedetäänkö me toinen erä tätä vai Munchkinia? Vedetään vaikka tätä vielä sitten, ei tässä ole mikään kiire sinne. Joo, testataan samalla, että jos toi mun netti ei vaikka kaatuisi tästä. Jep. Aa, niin me tarvitaan kun se. Mä siinä eniten sitä, että ne rupeaa siirtelemään syytä toisille ja ikinä, kukaan ei ikinä korjaa sitä sit loppuviimeistä vikaa. Hetkona. Ei, mä tykkäsin siitä helvetin kauna äänestä, mikä sulla tuli hetken aikaa. Tuolla kun se on motiva silleen, että oot sä vielä siellä, sit sä silleen. Numero 4 aloittaa. Eli Artemis. Ai minä? Häviä ja aloittaa. Minä. Vähän sääli aloitus. Oi, kato mikä treasury sieltä tuli. Oi pojat. Kuseeks samantien? En mä nyt ehkä niin sanois. No okei, tästä on kyllä vaikea tehdä. Niin tämä sleikkari jos soi. Jos joku heittää sua 5-senttisellä pää, joo, jos joku heittää sua 5-senttisellä päähälle ja soittaa tätä kännykästä. Hell yeah. Paras shitti ikinä. Vittu saa, heti kun assuilla astuu ovesta sisään, niin lentää vittu 5-senttinen päin näin ottaa. Hell yeah, kuulostaa hyvältä. Sleikkari. Joo. Tiedän. Hyvä. Ai vittu, mun pitää noin tehdä. Tässä on niinku, tää järjestää, kun tässä on niinku undo-pattoni. Niin, niinpä. No on tossa Ctrl-Z, mutta se on tosi wonky.
Tosi wonki. Sitten sit on tosi vaikee vähän. No, ei mun tuota tonne pitänyt pistää. Plus se lataa kaiken uudestaan kaikille, niin se on tosi vittumana. Niin, kun siis skriptit ei. Se ei undo skriptejä. Aa, no se on vielä huonompi. Boom, pada, boom. Vittu oikeesti. Ai sen pääsit tuolta, kato vaan. Tu mikä hieman. Hetkone. Millä helvetä se... Aa, miten? Kato tuolta, joo. Aa, okay. Joo, joo, niin siellä... Mä katsoin... Melkein niinku toisella puolella kenttä. Mäkin katsoin, että se tuli, olis tullut niinku täältä. Tokaa vaan. Warpano seinän läpi, vitu hakkeri, no klippi käytössä. Seuraava. Kuvittele, että saa pimeässä labyrintissä, kun takia rassu tulee teeposettaen. Ei. No klippaa seinällä. Sitten sillä ei mitään tekstuuria. Kenen vuoro, Timi? Aa, joo. Aa, joo. Joo. Ai vittu, Kenin teema. Mitä helvetti? Se feksas tolle laudan alle sen pala. Oh fuck. No niin. Joo, joo, siis se vaan nostaa sieltä pois, se on ihan ok. Ai vittu. Tää labyrintti muuttuu. No. Oh my god. Hei jätkät, musta tuntuu, että tää labyrintti muuttuu. Ja mitä? Ei toi oo mulla. Ei mulla. mulla just toimii. Mulla ei muuta. Mulle toimii just. Mulle just toimii. Teitsä? Mun vuoro. Anna mennä vaan. Ei ku Kimi vuoro. Okay. Ei ku mun vuoro. Arvoisen nyt. Okei. Okay. Luulen teille kaikki, jotka en mä. Hetkona. Eikö mä menen sieltä Kimi vuoro loppuun? Niin et sä harjoittaa miksi? Juu, juu. Ah niin, nyt jos mä teen näin. Mhm. Niin mä siis tuun sit täältä. Siis. Tänne. Joo. Mut se pitää laittaa se palikka sinne eka. Mitä vittu se tee? Mä en oo hetken aikaa mietin, nyt ei menny kyllä ihan oikeeta. Jaa... Squeak! Sä sait sen hiire. Joo, se on hiiri. Squeak, squeak. Ja se oli mun vuoro. Cool. Mikä vittu toi on? Cool. Oh. Ei mitään. Ei tässä mitään. Tuo on aika lähellä. Näin joku kusee sen mulle ihan varmasti. No mene nyt tohon noin. Okei, okay, Rassu. Jees, kalas, kalas, kalas. Mitäs mä pystyisin järkevästi tekemään? Ei. Toi auttais ehkä tossa, mutta ei, no, tehdään niin vaikka. Tää ei oo meikäläis. Kimi. Joo. Now be very careful with your move. I did not hit her. I did not. It's bullshit. It's not true. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. Oh, hi, Mark. I did not. Sä liikuit, Mark. Mä odotan sitä, saatanan. Joo, sitä disaster artista ja elokuvaa. Sama. Joo, no toi nyt kusi mulle, mutta ei oo eka kerta, joten aivan sama. Ja mä en luonnollisesti voi liikkua. Menen sit tonne. Ja... Mä menen itse asiassa tähän. Because fuck you! That's why! Niin. Mä vallotan keltaisen alueen. Tää on vähän niinku Splatooni, mut... Se on piilossa. Niin siis tota, onks siis saa jättää liikkumatta jos haluaa? Joo. Okei. Okay. Ei tarvi liikkua. Alright. Katsotaan, että nyt haluan varmistaa, että mulla ei mitään ihan pirun epikki liikettä tässä, millä mä pääsisin niinku... Perähauskaa pelailemas. Hei hei. Hei hei. Jos mä teen uudestaan noin, niin
on tossa katos. Ne, mutta pitääkö nyt alkaa vittu laskemaan tässä näin? Jos mä... Hup. Mä pääsin... Tonne. Mä fakit ihan saman, mä katon mitä tapahtuu. Mä en ole varmaan tapahtuuko tästä mitään semmoista, mitä mä haluaisin tehdä, mutta mä nyt teen vaikka näin ja en mä liiku. Okei, okay, Kimi. Joo. Vittu, sä kusit mut aika hyvin tossa äsken. Ole hyvä. No ilmaisin. Perkele. Slikkari poisti mun kiusaamisviestit. Mhm. Ei, älä tee sit. Mitä sä tässä kirjoitit? Mitä? Perkele. Sirva sitä. Ja Kimi mienos painaa tuolta ihan oudosta paikkaa. Ja se ois kussu kans asiat mulle. Cool. Sä teet noin vaan. Okei. Okay. Joo. Sä teet noin vai? Okei. Okay. Genie. Toi on kyllä kummallisin genie, mitä mä oon vittu ikinä nähnyt. Se oli mun vuoro. Cool. Mä voisin tehdä sitten... Näin. Kiitos, kun annoit mulle vihdoin tän. Okay. Get fucked. All right. Se okay. Tää palikka ei oo tarpeeksi iso meille molemmille. Mitä välillä se mahtuu sinne välille? Mitä helvettiä? No, nyt se on siin. No, se on hyvä. Vittu sentään. Tää oliko se Rassun vuoro vielä vai? Joo, siis se oli ohi siinä. Mä sain ton muun. Joo. Okei, okay. Kimi. Juu. I don't try any stupid shit. Frank. Ei vittu. Älä vittu paina. Ei mulla oikeestaan mitään, mitä mä voisin tehdä. Mä pääsisin mun lokaatioon helpommin. No voitaisiin vaan siirtää näitä sun vieressä ja muuttaa tätä laboratoriota niin. Ja muuta vaan. Sitä justiin. Sitä mä ajattelin tässä justiin tehdä. Well, on with it. Ei! Mä sitä tarkoittanut. Väärä. Vittu kusi kaikki toi. Kaikki muut oli oikeet paitsi toi. Niin. Niinpä. Ja siis mä meinasin näit kaht. Et jos olis näit siirtänyt, mut en mä sano aivopestyä sua tarpeeksi. No voi perse. No aivan sama. Ihan sama. Ei tässä auta itkeä. Mun vuoro tänään. Ei auta itku markkinoilla. Hetkonen, mitä vittua sä teet? Et sä sinne mene. What? Miten niin? Sä käytät koska tätä. Koska se on seus. Niin. Mä siirryin. Niin, mutta ei se pallikka siirry. Niin. No joo, okay. No, se on yksi sama mulle kuitenkin. Sit mä menen. Jos tää pelaaminen on tämmöstä, niin mietittekää millaista munchkinista tulee. Mm. Porukka ei muista sääntöä ja liikkuu itsestään. Ja... Tuu, miten mä tekisin ton? Itse nää ole. Oi persä. Okei, okay, no tohon. Mä oon siinä. Cool. No, siis Kimi on se, joka tekee aina ne liikkeet, jotka kusee tän meikäläisen. Mä en ymmärrä. Kato, tää lizardi oli ennen tossa. Mä olisin päässyt siihen tästä. Ui, kato! Mä tuolta itselläni... Skarabinia. Onks se meikäläisen? Joo, sun vuoro. Ota saatana kiinnitteitä. Mehän voitais tietenkin tehdä semmonen hausruule, että me voidaan katsoa kaikki meidän kortit automaattisesti. Mutta pitää vaan tehdä sit niinku vasemmalta oikealla järjestyksessä. Mitä tapahtuu? Häh? Mun vuoro. Mä liikutinkin sen vahingossa. Sorpa. Ei kun sä tuossa mulla näkyy seinä tässä. Mulla näkyy, että sä menit tässä seinän läpi. Ei kun anteeksi, sori, mä katsoin, kun sä liikutit tästä tonne, niin mä en tajunnut, että sä menit täältä kautta. Okay. Sulla on hirveet psykoosit tosta Rassun no-klippaamisesta. Kato, se menee läpi, kato. Oho, vittu, se meni läpi taas. Hullu. Se vaan vittu menee seinien läpi. Se oli meikäläisen vuoro. Kimi.
Joo. Okei. Miten jäpä vaan seuraamaan? Mitä hemmettiä tänne toikaa? Paha sanoa. Mä varjostan. Mä ghostaan sua. Hehe. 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 Olihan he. Nyt taas. Sä liikuit jo, se oli sun vuoro. Joo. Okei. Okay. Missä palaan? Täällä. Haistapä vittu tuolla liikkeellä. Ja kun mä en oo saanut nähdä tarpeeksi muutenkin. Ja no, se oli mun vuoro. Ei mä johan, näet vaan. Niin se on mun vuoro. Joo. Kop kop. Mä en mitä teijät sinne. Sit mä tökkään vaikka tän. No toihan oli kans aika semmonen paskuaine. Tollaan ja sit mä menen blablabla. Hello goblino. Piru vie. Tässä ei taida olla mitään, miten tästä pääsis pois. Ei oikein, ainakaan niinku yhtä ruutua pidemmälle. Tai kahta ruutua. Pääseekö edes kahta mitenkään? Ei taida. Niin no, jos ton siirtää, tohon siirtää, niin sit pääsee kaksi. Niin sitten pääsee siihen, joo. Totta. Ei, niin, joo pääsee vaan kaksi. Niin no tosta pääsis. Niin ja tosta pääsis kaksi, mut... Se nyt on ehkä aine, mitä tässä nyt pystyy tehdä, niin... Joo. Se oli meikäläiset ääni, mun pitää pistää se palikko. Missä se on se tuolla? Neljä kättä no niin, tulee kaikki tuohon. Tässä se on, ottakaa palikko. Kimi Siupi. Joo. Näkyviin tuohon paremmin. Vittu. No aivaa. No, en mä oikein voi tehdä mitään. Niin. Mitä siinä? Joo. Okei. Tota noin. En tiedä, mä vaikka huvikseen siirrän täältä koko paikka. Lulo. Ja avaimet on mun... Moi! The keys are mine. All are mine. Mä en tiedä millä, mikä täällä aukee, mut nää on mun. Ei se varmaan tuo arkku, kun se arkku on aukea. Ja mä meen tähän. Hyvä. Vuoro olisi. Joo, elikkä meikäläinen, kato tos. Mitäs mä pystyn kustamaan mahdollisimman paljon ihmisten pelejä? Meikä mandolin. Mitä mä vihasit sun? Joo, ihan vitura saattaa jo sana. Mun äitipuoli käyttää sit paljon ja se käyttää sit nykyään vielä enemmän, koska se tietää, että mä vittuun on siinä. Alright. Se oli meikäläinen. Okay. Mites toi, onks tän tarvitsen olla näin vai? Joo. Joo, Kimi. Joo. Olit sä tässä? Joo. Joo. Return of Ganon. Return of Vimis. Moi. I'm you, but stronger. This isn't even my final form. Kenen vuoro? Minä mietin tässä. Siis. Tota ei voi painaa, okei. Okay. No ei sit ois ollut paljon hyötyä muutenkaan. Tehdään vaikka tälleen. Mitä tätä hassu kummitus, eikö Genie tonne? Sitä kukaan ei näistä tarvi muutenkaan. Mä menen tuohon ja se oli mun vuoro. Yeah. All sprite. Tässä mä voisin tehdä. Pa-pa-pa-ra-pa-pa-pa-pa-pa-pa-pa-ra-pa-pa-ra-pa-pa-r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 a
Kaudaan saisinko mä jotain aikaiseksi? Pistän tonne. Ei auta perhana. Mä auttaanko? Dragon! Varsinainen aarre. Rupet rahaamaan jotain vitun lohikärvi tästä labyrintistä. Kiitti, sä olit mun. Olisikaa taas, mä haluun tän tästä sivuun, niin katsotaan, että auttaisikaa jos miten tehdä jotain. Se menisi niinku tyys. Amino. Yhtään mitenkään. Mä en usko, että tässä on joku ratkaisu, mutta mä vaan en nyt niinku näe sitä. Ootko siirtänyt mitään vielä? Ei. Okei. Okay. I do not see anything. I did not muuta the labyrinth, I did not. I did it's not. Toi kuulosti parhaalta kreolia, enkä ole vittu ikinä. I did not move that labyrinth, I did not. It is bullshit. Oh, hi dragon. Whatever, mä vaan laitan näin ja sitten sinä voit mennä vaikka tohon ja... Hetkinen. Joo, mä menen tähän. Cool. Noniin. Kim Shop. Haskattaa vähän siltä, että Rassul voisi olla Skull and Bones. Vittu! How dare you? Ei ollut Rassulla. Ah. Miksi vittu se sitten jäi tähän? Mitä? Mitä? That is the question for the ages. Koitan miettiä, miksi sä jäit tähän näin. Niin, päässyt vaan täältä. Sä olet voinut mennä mihin tahansa sä halusit, mutta sä päätit jäädä tänne. Mikä sua vaivaa? Stieltä. Noin. Ja. Joink. Joink. Lyl. Vaikka tähän. Ora, et se oli mun vuoro. Vähän kyllä niin vitus hukas täältä tällä hetkellä, että... Ei oo tosikaan. Oi oi. Mulla on kaikki kulmapalat tässä vieressä. Koko pelin kulmapalat kaikkialla, ja sä mihinkään niistä et kuitenkaan pääse. Ei. No, menkööt. Mä menen tähän. Vittu, jätkät liikuttaa mun kuin kylän pyörä. Hehe. Pistä käyntikortti, että Artemis kylän pyörä. Dragon is mine! Bleh. Dragon. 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 Oikein seuraava. Dragon! Next. Next. Niin, Kimi. Olis Kimi. Nom. Oota vähän. Älä syö niitä paloja. Ai kato, kiitos. Jotenkin tuntuu, että on se joku niinku se serkku, joka tulee aina jostain vitu jämsästä sillä tavalla, että et syö nyt syöp niitä paloja. Ja joutuu aina huutamaan. Tulee ja vittu pistää puolet korteista. Pistää puolet korteista suuhun ja järsii kaikkia paloja, kun se miettii mihin se siirtää sitä nappulaa ja vittu mä vastaan jo liikuin. Tänne liikuin. Ja nyt mä vastaan, että se oli minä. It was me all along. Smaragd. It was me, Austin. It was me all along. Cool. Sä liikuit. Joo. Mulla on viimeinen arhakos. Sitten se oli hyvä, kun Total Biskit twiittaa siitä, että uusi tohtori onkin... uusi tohtori paljastettiin, että tohtori oli, ja sit siinä on gifi siitä vittu, it's me Austin, it was me all along, kipistä. Kadadaas! Se on paras selostajan reaktio, että son of a bitch! Siinä videossa. Se olikin leikkari. You son of a bitch! Son of a bitch! Pystyn pistää tuon. Sillainen se, että se... Ei ollut tarkoitus ottaa tuota. Kun se kuulostaa siinä ihan just siltä, että se niinku...
Et niinku se koittaa esittää semmoista, että se ei ois tiennyt sitä kaiken aikaa, että se oli tota... No se on kaikki näyttely, mutta sen kaikki tietää kuitenkin, se on semmoista cheesy hauskaa. Niin no, sehän, siitähän ne porukka tykkääkin siinä. Et... Kun mulla on vähän semmoinen tunne, että selostajille ei ihan kaikkea kerrota. Se voi olla itse asiassa jo, että niille ei ihan kaikkea kerrota. Että se tulee niille yllätyksenä, että saa aidompia reaktioita. Niin, Jim Rossille ei nimittäin kerrottu, että se draftettiin toiseen showhun. Wow, ja se kuuli draftitilanteessa siitä. Ja se oli sellainen, mitä vittua. Ja se oli... meli on mun. Mun pitää päästä nyt vaan aloitukseen. Cool. Missä vitus samalla? Tämä meni niin paljon paremmin kuin vittu viime peli. Noi vittu, sä oot ihan siinä vieressä. Kuinka paskana on. Okei, eli se on mun vuoro. Voi perseen suti. Perseen suti teidän kanssa. Mitäs vittuu mä keksin? Tämmönen satan skarappi täällä. Koko saatana pakettimatka. Mikäs palanen sieltä tuli? Kulma. Kulmahiiri. Kulmahiiri. Mieti tääs. Tuo voisi helposti olla joku chattajan nimi. Kulmahiiri. Nyt joku tekee sen tunnuksen ja tulee tuo mitä kävi? There can be only one. Täs olikin PvP-mekaniikat. Mä sain mun viga. Cool. Okei, okay, Kimi. Joo. Kim go. Go Kim Jong-un. Kim Jong-un. Niin kuin mä oon sillä nimellä sun kännykässä. Ei vaan se on Mustikan kännykäs. Ai kun Mustikan, niin olikin joo. Mustikan kännykäs, sä oot Kim Jong-un, sit Kasu on iso masu Kasu. ja mä oon Fartemis. Fartemis, toi niin. Okei, kuulostaa hyvältä. Mistä tohon noin mä... No toivon, että toi paskeen ei pääse tonne. Wow. aika rankkaa. Aika rankkaa, niin. Burnit tippuu kuule. Se oli mun vuoroni vaan. Joo. Tästä tulikin suolainen labyrintti. Suolainen labyrintti. Ne rassulkaan ei ole enää, ei. Se on hyvä tota mun... Vanha luokkakaveri Amiksajolta, niin se silloin vieläkin mun sen puhelimesta sillain, että kun mä soitan sille, jos mä soitan sille, niin se on se rupeaa soimaan Kim Possibleen tunnusmusiikki. Ja sit siinä on joku vitun fanart-kuva. Se kännykän näytössä on fanart-kuva Kim Possibleesta niinku bikineissään. Ja se soitti mulle, kun sillä oli ongelmia Premieren kanssa. Se kysyi, että pystyykö mä auttamaan jotenkin. Ja mä sanoin, että mä soitan sulle, kun mä kerkeen, että mun on vähän tässä niinku vähän asiat kesken. Niin mä soitan sille, ja se sanoi myöhemmin, että silloin kun mä soitin sille, niin sen esimies oli sen selän takana. Sä oot kertonut tosti ongelmaa. Se koitti selvittää sitä ongelmaa sen Premieren kanssa. Vittu. Niin sit se näyttöön ilmestyy Kim Possible alkkareissa, tai jossakin ilmapuussa. Kuitenkin kun se esimies lähti pois, niin se vaan niinku vinkkasi silmään ja näytti peukku. Joo. No niin, onko se Rassu? Tekis sille kyllä. Joo. Karadaas. Mut joo, on ollut kyllä harmillisen tuskaa elää ton nimen kanssa just siihen aikaan, kun se sarja tuli pihalle. Vittu. Onneksi mulla on niin laimea nimi, että tekeekö sitä koskaan mitään. Sulla on niin vanilla nimi. Niin. Vittu, voisitte tietääkin, kuinka helvetin monta kertaa mä kuulin pienempänä sen, että Lauri poika metsäsääri katselee evi puita väärin. Vittu, se kävi vanhaksi. No siis joo, siinä vaiheessa kun sä kuulet niinku
kymmenettä kertaa niinku saman päivän aikana Kim Possible, niin et sua kutsutaan Kim Possibleksi, niin tota, kyllä sekin muuttuu aika nopeasti vanhaksi. Mm. Rassu teki ton ihan vaan meikäläiskriefatakseen. Niin tein, koska mun ei tarvii itselleni tehdä mitään, niin se on toki. Pierkele. Kimi. Joo. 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 Onks toi vaaleanpunainen panteri? Ei. Ei vaan sanottiin. Vaaleanpunainen panteri kännissä. Ei ihan muista. Melkein muistaa. Sitten se vetää uudelleen muistaa. Voitan miettiä, että mitä mä tekisin nyt taas. Se on kyllä vitu kova biisi. Se oli ihan sika hyvä se sarja. Se animaatiosarja oli joo. Se oli ihan sika hyvä. Se oli tulee oikeesti paskoa mun peliin, mitä helvettiä. Annahan ne olla. Joku kutsuu sua peliin vai? Ei vaan, kun joku, siis kenen vuoro oli työs mua poispäin tosta mun joudesta. Paskeasta. Ihan paska jätkä vittu. No on paitteensa vaikka. Kannattaa kyllä. Kenen vuoro se on? Joo, mä mietin tuot vaan hetken aikaa. Noin. Se oli se. Pakko sanoa, että sä oot ihan täys idiootti. Nimittäin... Olisiko ollut mitään? Tö? Ei mitään. No. Siis en mä ois voinut sitä laittaa siihen enää, koska sen pitää olla se pala, joka oli jäljellä. Siis... Mikä pala siellä oli? Eikö se ollut törni? Minkä sä äsken laitoit tämän? Sä laitoit tän tähän vai? Joo. Siis tää, no eihän mulla ollut mitään vitun tapaa päästä tonne. Et sä saanut työnnettyä tonne päin. Never mind. Never mind. Jo, näkis sen, että mikä siinä oli mahdollisuudet, ne jos voinut katsoa uudestaan. Sen takia mä siinä itlasinkin vitun pitkään. No, mä pilaan sen ainakin jo mahdollisuuden. Kato, nice. Kato näet sä tälleen. Huomasit sä se? No enhän mä nyt tää. Siis en mä nyt tollaista voinut voinu vitu tehdä enää. Mä olisin liikkunut itse siinä samalla. Hetkonen, vittu mä katon puhelimen ja sen bodin. Oista saisit voinut tehdä noin. Joo, siis saisit voinut työntää koko paskaa vasemmalle. Ja sen jälkeen sä oot voinut laittaa törni siihen päähän ja sä saisit päässyt siitä loppuun. Rassu, sun vuoro. Joo. Kananas. Mä pistän tohon. Sinne tulee kulma ja mua ei kiinnosta. Joten haistakaahan vittu. Kulmat ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Joo. Ei vittu, onks Dieselin vika? Mä jo hetken aikaa mietin, että aiot sä oikeesti pilata tän pelin kaikilta muilta. Mutta ainut mitä mä pystyn... en mä tota halua enää. Siis leikkari, mä olin tuolla ihan kulmas tässä. Mm-hmm. Jos mä olisin siirtänyt sit vasemmalle tätä hommaa. Tänne. Niin sä olis mennyt niin tähän näin. Ei kun sä olis mennyt tähän. Eikä olis, kun sä olis mennyt tähän. Ja sit olis... Jos sä olis tehnyt näin. Niin. Sä olisit siirtynyt ihan samalla lailla tähän, tänne päin, mitä mä niin. Äsken tein. Niin. Sä et olisi lentänyt tänne. Jos sä olisit niin, työntänyt ei, täällä, vittu, tänne mä, päin. Mä olisin voinut tehdä sen. Voi vittujen kevät. Shit happens. Onks se Kimi vuoro vai? No okei, Kimi vuoro joo. Joo. Mikäs pala sieltä on tullu? Okei, okay, tommonen. Mä tullisin. Joo. Okei, okay, sit se on. Jännä, mulla on Munchkini tota fyysinen versio. Mä en oo ikinä pelannut tätä. Ei oo ikinä ollut porukkaa kenen missä pelata. No joo. Se taitaa olla mun vuoro vai? Joo. GG pojat, GG.
Ai vittu. Ei helvetti. No sit kun meikäläinen ottaa tokan. Hei, tsekkaa tätä, Artemis. Tsekkaa tää. Aivan loistava. Avaat sä nyt vielä Kimille, avaat sä Kimille sen tiet. Ei mulla ois kaikki aarteita, kato vielä. Ai hitto. Niin totta. Mulla puuttuu toi perhonen. Eikö niin, se on Kimin vuoro seuraavaksi, hitto. Mä ajattelin, että se on Artemiksen vuoro. Aa niin, se pystyy vielä kustaa. Heitä Kimi Artemis siitä kulmahiiliin tänne toiselle puolelle. En mä nyt enää tässä vaiheessa viitti. No kun peli on... Ootko sä mies vai hiiri? Mä olen hiiri. Mä oon aina sympannut Mikki-hiiren kanssa enemmän. Ja mikä puhutti siinä muutenkin potkiva kuoluton hevosta. Ja kaksi päästä maaliin muutenkin. Sä voit kysyä Ubisoftilta tuota samaa. Ja se leikkari vaan suolainen, kun mä voitin niin paljon Marunersissa. En oo. Silloin talossa on kuvia mun sen seinällä, sä heittelen. Tikkoja. Mulla on semmosii nerfkaneja, mä muskelen niillä. One day. Joo, oli siinä. Joo, niin oli multakin. Vois ollut kyllä. Mä ajattelinkin, se oli vähän liian hyvä ollakseen totta. Mitä sulla jäi? Multa jäi se perhonen ja sit mulla jäi nähtävästi. Mä en itekään tiedä, aarekartta ja... Rahat jäi. On harmi paikka. Well. Well, pitäisikö pitää pikku kahvitauko ja aloittaa munchkini? Joo. Tehdään vaan. Alright! Mä loudasin väärä peli. Sä aloittaa jonkun Falloutin vai? On se munchkini. On se munchkini, mut mä ajattelin, että mä otan ton toisen. Onks tää parempi versio? Kyllä. Mut teidän pitää sitten toisaan, mä en muista ollenkaan. Mä oon pelannut tätä vissiin kerran mun elämässä. Mä oon kans pelannut tätä joskus niinku 2004 tyyliin viimeks. Joo, just jotain semmosta ihan sama mulla, niin pitää ottaa käydä läpi ne, mutta ota, mä käyn äkkiä hakee itselleni kaffetta ja tälleen, niin... Joo, semmonen muutama minuutti. PRB. Joo.